Moikka kaikille! Tervetuloa tänne VUBU TV-kanavan pariin. Nyt olisi vuorossa tämmöistä kauhupeliä tai selviytymispeliä, miten se nyt ottaa, nimeltään Bear. Eli hyvin samankaltainen kuin toi Banana Eats ja myöskin toi Teddy-peli, mitä mä aikaisemmin tuossa pelasin. Mutta tsekkaanpas tässä vähän tätä valikkoa, nimittäin tää on eka kerta, kun mä pelaan tätä peliä. Mä oon tätä kerran kattonut sillä lailla, että mikä tää niinku on, mut mä en oo pelannut tätä silloin ollenkaan. Täällä on näköjään tämmönenkin kuin Kill Effects. Kuulostaa tosi kivalta. Okei, siellä on näköjään erilaisia efektejä. Sitten täällä on nämä hahmot. Okei, mä en osta mitään. Mulla ei oo hirveästi mitään pisteitäkään, koska mä en oo tosiaan tätä pelannut. Apua, mikä toi on? Jaha, valikossa on vaikka minkälaisia nalleja. Tuossa on tämmönen Shadow nalle. Katsotaan mitä mulla on. Mulla on tämmönen joku... Okei, mulla on tommonen synttäri. Hattunalle ja sitten tämmönen ihan perinteinen. Mä menen täällä perusnallella, katsotaan mitä tästä tulee. Siellä kirjoitetaan heti moi. Vastataan tänne saman tien moi. Noni, mä sain ainakin seuraa tähän peliin, ei tarvii yksinään pelailla tätä sitten. Nyt lähdetään jännittää, kuin tässä käy. Ja hei, kattokaa, täältä löytyy tämmönen parkour-rata. Mä kirjoittelen täällä noille muille pelaajille, että ajattelin testata tätä. Tää on ihan hauska, tätä voi hyppiä täällä sillä välillä, kun odottaa tuota peliä pääsyä. Toi alkaa ihan just toi peli, tossa on niinku tosi vähän näin jäljellä. Okei. Tästä mennään. Nyt loppuu tohon. Yes. Tosta muuten sai äsken pisteitä tosta parkourista, nyt tänne liittyy vähän enemmänkin pelaajiin mukaan. Siellä kysellään, että kuvaanko tätä? Kyllä kuvaan. Ja nyt mulla on ainakin seuraa tässä pelissä. Pistetään oikein kunnon bileet pystyyn. Okei, eka peli lähti. Mä oon siis selviytyjä. Nyt pitää selviytyä mapissa. Kuka täällä oikein huutaa? Pizzaa. Joku haluaa pizzaa. Okei, mappi on tosi erikoinen. Lähti jostain viemäristä. Mihinkä tää pitää nyt mennä? Okei, mennään tänne ylös. Seuraan tätä pelaajaa. Tää varmaan tietää. Menei, mä menin suoraan! Oi, oi, oi! Nalle tuli suoraan kohti. Valkkasin väärän reitin. Huhhuh. Okei. Mennään sitten tänne. Toi oli pahamaineinen nalle. Mitähän tää niinku mappi esittää? Onks tää tämän nallen talo? Mä menen tänne kattoo. On muuten iso mappi. Valtava. Okei, mä voisin sanoa, että mitä tässä pitää tehdä, niin tässä pitää käydä tekemässä siis nähtävästi kolme palapeliä on tässä mapissa. Nyt siellä on 0/3 tehty, tuo ylhäällä näkyy. Eli pitää mennä tekemään siis palapelejä tässä näin ja samalla selviytyy. Oh no, se sai muuten jonkun kiinni. 8/9 pelaajaa on jäljellä. Ja tossa näkyy myös aika. 3:57. Mikä tuolla on? Okei, tuolla oli joku teksti. Mä uskallan mennä sinne. Mä vaan tutkin tätä paikkaa. Hämärä, ei, nyt toi tulee tuolta noin. Hienon näköinen toi kyllä. Toi on toi perusnalle. Okei, mä menkin tänne sitten. Hei, onks tossa on palapeli? Uskallanko tehdä tota? En mä uskalla, toi tulee just tuolta noin. Mun pitää mennä tänne, mikä tää on. Pääseekö tästä johonkin testaa? Tää niinku vei tähän näin. Tää on varmaan huonoin piilo ikinä. Toihan tulee niinku saman tien tuot. Mennään pois. Se on tietysti tässä ovella. Katsotaan. Näkyykö? Ei. Okei, mun pitää varmaan sitten... Mun pitää nyt tehdä tää puzzle täältä näin. Nyt kun tää sattu kohdalle, eli vihreäksi nää nähtävästi. Joku oli jo tehnyt yhden. Tähän tulee varmaan joku numero. Noin. Hyvä, mä sain apujoukkoja. Okei, viimeistä viedään. Mikä tohon niinku tuli? Mikä numero toi on? Onks toi numero? V2. Oikeesti mä oon niin surkee tämmöisissä. No, ei mahan mitään. Mä tiedä, pitääkö toi käydä johonkin viemässä. Hei, tässä on tämmönen juusto. Tää muuten pitää viedä sinne, missä on se teksti varmaan. Mä käyn kattoo. Joku give me täällä on. Joo. Okei. Nyt toi rupes hohtaa. Mä en tiedä, mikä ton idea on, mutta... Ei, nyt toi Nalle tulee tuolta. Näkikö se mut? Mä menen tänne. Okei, nyt mun pitää vauhtia. Mikä tää on? Puo pubi. Okei. Kiva, kun ei taju mistään mitään, mitä tää lukee, eikä mitään. Mä oon ihan hakoteillä.
Mennään tänne. Tää on varmaan hyvä piilopaikka. Mikä täällä on? Joku torchi. Joku soihtu. Tätä ei saa. Okei, ehkä se on vaan valon lähde tommonen. Nyt mä oon täällä, mistä me lähettiin. Okei, toi on pimeä. Tosta ei pääse. No, ehkä mä lähden pois täältä. No niin, nyt mä oon ulkona taas täällä juoksentelemassa. Katsotaan, mä menen nyt tonne ylös. Ei tästä pääse. Eikä. Nyt mä oon jumissa tässä näin. Okei. Tää oli hyvä paikka. Mä en tajua, miten nää muut pääs tonne ylös puiden yli. No. Ehkä mun hahmossa on jotain. Se on liian lyhyt. No, mä menen eteenpäin sitten. Mennään vaikka tänne. 38 sekkaa aikaa. Tää on silleen jännä tää peli, että mä pelasin yhden matsin ennen tätä näin, ja tästä ei ilmeisesti tarvitse päästä ulos ollenkaan, vaan riittää, että sä vaan selviit, mistä toi tuli? Toi Nalle tassuttelee tuon takana. Ei, nyt mä jään muuten kiinni. Toi on niin nopee. Nyt äkkiä. Oh no, se lähestyy. Ei, tässä on ihan viimeiset sekaat, ja nyt mä jään kiinni. Nyt nopee. Saaks mä sen? Hey, behind you! Run! You have died! Ei voi olla totta, naama edellä kaaduin tohon kiveen. Sepäs päättyi ikävästi toinen matsi, mut hei, kattokaa, you are bear. Seuraava matsi lähtee. Hunt and kill survivors, no mercy. Joo, ei armoa muille pelaajille, tää on jotain niin pelottavaa. No jalat, mitä tässä on toinenkin? Aha, okei, eli meitä on siis kaksi. No niin, 6/6 on siis pelaajia. No niin, nyt ollaan jossain viemäreiden syvyyksissä. Ja mä menen nyt täällä täysillä. Tää näköjään muuttuu tälleen läpinäkyväksi välillä tai jotain. Nää on hienot nää tän askeleet. Mistä tää on tehty tän alle? Tää näyttää vähän sideharsolta ja joltain. Mä en tiedä, miksi mä tätä pohdin. Okei, siinä olisi juusto jollekin onnekkaalle. Mä en näe ketään täällä näin. Onks nää tuolla? Nää mapit on... Oi, nyt mä tipuin. No ei se mitään tässäkin on. Nää mapit on muuten todella isoja nähtävästi. Ei oo ihan helppo homma. Yritetään nyt saada tää näin. En mä saa tätäkään. Ei, mä jäin jumiin näihin rappusiin. Okei. Tää onkin vaikeeta. No niin. Täällä on ainakin yksi nyt. Tallustellaan vähän. Katos päällä vielä. Varmistetaan. Sam was here. Kuka on Sam? Onko se tää Nalle? Vai joku ihan muu? Tietääks joku tätä backstorya tässä näin? Taustatarinaa tälle. Miksi tämä Nalle on tällaiseksi tullut? Okei, täällä on nyt yksi. Tälle ei ole minkäänlaista mahdollisuutta. Kaksi Nalleen hyökkäsi yhtä vastaan. Tää oli ihan kauhea tilanne suorastaan. Pitää yrittää saada tommonen joku toisen näköinen Nalle. Mä yritän vähän kerää nyt tässä pisteitä, niin... Saadaan joku vähän pelottavamman näköinen versio. Tää on aika sulonen tää näin. Vai onko? No on tää mun mielestä ainakin. No niin, nyt mä yritän ottaa tän kiinni tästä äkkiä tän pelaajan. Nää on tosi nopeet nää pelaajat. Mä en pysty saada niin nopee. Mut ton mä sain, jes. Okei, nyt mä oon niinku aikani tässä ettinyt. Täällä on vielä yksi pelaaja jossakin. Ja tää on tosi hankalaa. Mikä tää on? Mikä toi joku laatikko? Ensin luulin, että se on pelaaja, mutta ei se ilmeisesti ookaan. Tosta ei jatkunut mikään. Mennään sitten vaikka tänne näin. Okei. Olisiko täällä? Onko joku oikeasti saanut tän läpi tän pelin silleen, että se on saanut kiinni nämä kaikki? Tää mappi on ihan jäätävän kokoinen. Ei ole mitenkään mahdollista. Tai sitten täytyy olla oikeasti tosi pro. Mulla on vielä niinku tää toinen Nalle apuna, mutta silti tästä ei tule mitään. 6 sekkaa jäljellä. Vikat sekunnit, saanko kiinni vielä? Ei näy, mä näen ollenkaan. Sitä nyt loppuu aika. Ei. Ei saanut kiinni vikaa pelaajaa. Onpa vaikee. Mut hei, mä sain pisteitä. 244 mulla on nyt kertynyt tässä pikkuhiljaa. Next game. You are a survivor. Noni, nyt mä pääsen taas pakoilemaan tota Nallea. Pitää tehdä jälleen kerran noita palapelejä. Katsotaas, nyt meillä on tai joku koulu ilmeisesti. Ja nyt täällä on joku tämmönen kuin karhuinfektio. Elikkä nyt kun, vähän sama kuin Pigissä, että jos toi karhu nappaa sut, niin sä infektoidut ja susta tulee karhu myöskin. Joten älä jää kiinni. Voi olla aika hankalaa. Ja tästä tää lähti.
Katsotaan, mä yritän nyt etsiä niitä busleja. Tässä on yksi, tässä on yksi. No niin, tehdäänpäs tämä. Tosta noin. Pulikat kuntoon. Tästäkin tulee joku numero ilmeisesti. Noi. Okei. Mä en tiedä, tarviiks noit yhtään mihinkään noiden, noita kuvioita tai mitään, mutta tehdään kuitenkin. Mikä tää on? Onks tosta seinästä kaatunut kaapit? Vai mitä noi oli? Mitä täällä on? Ruokala. Nyt sen alle on jossain täällä. Mikä toi on? Joku hampurilainen. Mennään kattoo. Siinä oli joku hamppari. Se oli varmaan ton tota... Nallen. Hoi, se tulee tuolta. Ton Nallen hampurilainen. Se oli iskenyt hampaansa siihen. Mä menen tänne piiloon. Tää on oikeesti surkea piilo. Nyt mä saatan jäädä kiinni. Tuleeko se sieltä? Silloin se juhlahattu päässä. Hei, nyt se tulee tosta. Ei! Eikä. Nyt. Juostaa. Onneksi tästä saa tämmösen turbovaihteen päälle, mutta... Onkohan se mun perässä? Se tulee mun perässä, okei. Mennään äkkiä. Mitä muuta tässä voi tehdä? Kohta mä oon varmaan jossain ansassa. Ei! Kattokaa nyt. Nyt mä muutuin. Musta tuli tää perusnalle. Okei, mä en tiedä, onko täällä joku virallinenkin nimi kuin perusnalle, mutta... Tällä mennään. Okei, mä olin eka pelaaja, joka infektoitu. Kiva juttu. Ei mä oon mitään. Mä oon vasta aloittelija. Okei, nyt on muuten... Nyt on jäänyt kiinni. 3/7 on nyt tuolla Survivorsissa. Ja näkee, mä voin täällä Nallellakin tehdä näitä. Mitä järkeä tehdä? Mä vaan autan noit muit pelaajia. Mä en huomannut muuten, että onko tosta jotain vaikutusta, kun tekee noit puzzleja tohon aikaa. Saattaa muuten olla. Okei, aika loppu nähtävästi. Selvä. Mut hei, mitä? Mä sain jonkun avardin. Yes. Tässä välissä voisikin muuten tsekkaa vähän noita valikon hahmoja. Katsotaas, mulla on 466 pistettä. Saisiks mä jotain? Mä halusin ton mustan Nallen, tommonen kuin Glitch. Okei, täällä olisi aika kamaliikin hahmoja. Ton mä saisin ton Shadown. Mikä tää on? Gentleman. Bob. Eiku Rob. Bog. Okei, täällä on vaikka mitä. Toi on niinku... Toi on 500. Okei, mun pitää vielä pelata, että mä saan tommosen Glitchin Nallen. Mut hei, nyt lähti uusi mappi. Mikä tää on? Tää on joku tämmönen... Tää oli joku semmonen Cryptids tai joku siinä luki. Okei, tää on tämmönen pelottava, muinainen, vähän niinku joku faaraiden hauta tai joku tämmönen. Etitään pusleja, niitä on 4. Katsotaan missä ne on. Tää on muuten paha. Tässäkin tää valo tulee pikkuhiljaa, sitten alle yllättää, se tuli just tuolta noin. Se varmaan just spavnas tonne. Tää on tämmönen faaraon alle. Okei, mä menen äkkiä tänne, katsotaan pääseks mä pakoon. Okei, mennään tonne vaikka vasemmalle. Täällä on näköjään kaikki muutkin pelaajat tässä samassa kohdassa. Mikäs paikka tää nyt on? Ei, nyt toi Nalle tuli tuolta noin. Eikä, se jahtaa mua. Miksi jahtaa mua vaan? Eikä, tää on ilkeä Nalle. Mä yritän mennä pakkoon, mä menen tänne. Onks se? Jäikö se? Se jäi tonne taakse. Hyvä. Hei, tuolla toi Busle. Mennään tekee tää nopeasti. Pistetään värit kuntoon, eli vihreälle pitää saada nää. No niin, tosta noin. Okei, mä toivon, että sen alle ei pääse yllättää. Tässä on vähän paha katsoa, että tuleeko se tuot jostain takaanta vai ei. No niin, nyt toi on kunnossa. Se oli eka 4. Enää 3. Mennään nyt vaikka tänne näin. Mä oon ihan hako teillä. Mä en tiedä, oliks mä jotain. Mikä tää on? Hissi! Toimiiks tää? Mikä tän idea on? Mä en niinku tajuu. Ei no napit ei ainakaan toiminut tossa mihinkään. Onks tää vaan niinku hämäykseksi? Tää on aika paha paikka, jos sä tänne joudut ja sit toi Nalle tulee tonne. Älä mee hissiin täs näin. Tai mä tiedä, voiko sinne mennä. Voi sinne mennä, mut meneekö se ikinä mihinkään, niin ei varmaan. Katotaas. Mitä tää tulee? Hei juusto, nyt äkkiä otetaan toi noin. Tässä on tää vieressä tää puslekin, mutta mä lähden nyt etsiä tän juuston paikkaa. Tää pitää siis kärrää taas sinne semmoseen... Mikä toi on? Joku zombi on tonne kaatunut. Okei, kiva. Tosi nice. Eli mun pitäisi siis löytää täältä varmaan se semmonen Nallen pää, mihin mä vien ton juuston. Aika vaikeeta.
Ei ole näkynyt vielä tähän mennessä. Mitä järkeä? Minkä takia Nalle haluaa juustoa? Haluttiin keksiä jotain vähän erikoisempaa. Tää Nalle tykkää juustosta. Tää ei tykkää hunajasta eikä mistään mustikan varvuista. Tää on juusto Nalle. Okei, tää oli umpikuja, tää oli nyt surkeeta. Mun pitää nyt löytää jostain se. Aika loppu ihan just muuten. 1:07. Mikä on tietysti aika jees juttu, koska sitähän mä oon selviytynyt, jos mä selviin tästä näin. Se on kai ilmiselvä. Hyvin nämä mun pohdinnat kyllä. Hei, aika on 11:00 nyt. Mä oon niinku etsinyt tässä jo vaikka kuinka kauan tätä paikkaa, mihin tää juusto pitää oikein törkätä. Mä en oo löytänyt sitä. Mä en taju, missä se voi olla. Se on nyt hyvä siemmas kyllä. Mörtä hyppii täällä näin. Aika loppu, yes. Yes, yes. Elikkä selvisin. En törmännyt karhuu enää. Onneksi uudelleen. Sieltä kilahti kolikot. Okei, nyt odotellaan seuraavaa peliä. Ja nyt mulla on pistesaali 130. Katsotaan, mitä seuraavaksi tapahtuu. Mom Bear. Yes. Arvatkaa muuten, minkä takia tää on jees juttu nimittäin. Mä en jättänyt sitä tähän videoon, mutta mä kävin ostamassa tuossa välissä niin itselleni uuden Bear-hahmon. Kuinka innoissa ihminen voikaan tästä olla, mutta kattokaa, tän mä menin ja ostin sitten. Kannattiko? En osaa sanoa, sanokaa te mulle. Mutta tosiaan, tää on siis nimeltään Glitch tän alle. Aika pahan näköinen, ja täällä on nähtävästi nyt menossa tämmönen homma, kun meitä on ilmeisesti nyt suurin osa pelaajista on muuttunut tämmöiseksi nalleiksi, ja yksi selviytyjä on tässä mapissa, eli se pitää saada kiinni. Tämä on mielenkiintoista. Miten tässä voi oikeasti onnistua, nimittäin se pelaaja? Mä en tajuu. Täytyy olla aika pro, mutta mä yritän nyt sitä saada kiinni. Täällä on nämä samat kivat liikkeet kuin tuolla äskeiselläkin nallella. Eli samalla lailla talssii tossa eteenpäin, mutta astetta ilkeämmällä naamalla näköjään. Mä en huomannutkaan, että tää on tän näköinen niinku naamasta. Sitä ei nähnyt niin tarkasti. Mä luulen, että se oli ihan hyvä juttu, että mä en nähnyt sitä niin tarkkaa. Mut joo, tässä on nyt mappina tämmönen, mä en tiedä mikä tää oikein on. Joku tämmönen niinku vähän kuin jossain avaruusaluksessa tai tehtaassa tai joku tutkimuslaitos. Okei, nyt mä tulin johonkin ihan uuteen ulottuvuuteen. Tää mappi jatkuu niinku forever. Okei, mikä tää on? Joku... Aha, se oli taas tommonen samanlainen. Täällä jos missä voi eksyä. Ainakin itse. Mä en tiedä yhtään missä mä nyt oon ja missä mä oon käynyt. Kai tästä voi jotain päätellä. Tuossa lukee aina joku day 90 tai joku day tossa seinässä. Vilahti nopee. Joo, mä oon ilmeisesti nyt joutunut niin syövereihin, että mä en oo törmännyt enää näihin muihin nalleihinkaan. Eiku täällä, täältä löytyi, jes. Mä en oo siis yksin täällä näin. Okei, 42:00 aikaa. Aika rupee hupenee. Nyt löytyi muut nallet täältä näin. Haa, täällä on joku sininen. Joo, tää on todella iso tää mappi. Ehkä tässä on sittenkin ihan hyvä chance selvitä tällä pelaajalla, jos se osaa mennä oikeeseen paikkaan. Okei, aika loppu. Aika loppu nytte. Ei, mitä ihmettä. Ei se selvinnyt. Ei, se jäi kiinni jollekin nallelle. Okei, siihen loppui nyt se peli. Ja mä katsoin just, että mulla on 155 pistettä. Mä voisin ostaa itselleni jonkun Kill Effectsin. Se on tosi kiva varmaan. Mikä tää on? Big Heads. Okei, mulla ei ole kyllä varaa siihen. Beans. Konfetti. Tohon mulla olisi varaa. Mutta ehkä me halutaan jotain dramaattisempaa, joten mä voisin ostaa itselleni Explodin. Ostetaan tommonen kunnon räjähdys. Sit kun saat kiinni jonkun, niin se räjähtää. En mä tiedä mikä juttu toi on, mutta täytyy testata ehdottomasti. Pistetään tuolta noin, että equip. Noin. Noniin, ja tällä lähti nähtävästi uusi peli jo käyntiin. Mutta mä rupean lopettelemaan tähän näin. Mä onnistuin saamaan ton efektin ja uuden nallen tässä näin. Oli kyllä aika hauska peli. Mä kirjoitan tänne vielä, että kiitti tästä pelistä muille pelaajille. Oli tosi hauska, kun tässä oli näitä muita pelaajia mukana, niin ei tarvinnut yksin pelailla. Mutta kiitos, kun katsoit tämän videon. Ja jos sä tykkäsit, laita ihmeessä peukut pystyyn ja tilaa kanava. Moi moi!